Kuinkahan nopea seuraavan sankarin visiitti on? Oi. Okei, tää lupaa helvetin huonoa. Oliko sulla tänä aamuna niin kun sonnustautuessasi tohon uniformuun semmonen olo, että toimiikohan tää vitsi vielä? En ole oikeastaan ajatellut, että toimiiko tämä kuinka, mutta ei se sitä tarkoita, että jos ihminen heittäytyy, että se olisi jotenkin niin kuin pelle tai friikki. Mikko Ahvenainen on kokenut esiintyjä. Siihen mä pyrin viihdyttämään ihmisiltä. Se on kiva, että jos voi tarjota ihmiselle jonkun sellaisen kivan hetken elämässä. Siitä tulee itselläkin hyvä olos. Mikäs sun rooli aamun nimi on? Mä oon Genghis Khanina tänään. Ja sitä varten tämä rekvisiitta. No, ei kaista. Eikö tulta vaan? Okei, jeps. Karakorumista ajoi Pekingiin orillaan. Ha! Huh! Ha! Kiinalainen väki joutui paniikkiin torillaan. Ha! Huh! Ha! Ja erämaassa Kobin hän totesi vain tän tappamisen jobin kuin lahjaksain. Ja sitten pojat mennään Persiaan. Huh! Ha! Ching! Ching! Genghis Khan! Hei, kaikki! Hei. Reetu on, mitäs Reetu on, 63? Reetulle heittää vieläkin niin kuin 400 naista pikkuhousuja. Mikä sikäinen sä oot? 22. Ja kukaan ei heitä sulle pikkuhousuja. Ei, no on pieni hetki. Tässä ei ole yleisöä paikalla. Ei, kun unohdetaan koko juttu. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo, kiitos. Yes, moi. Hauskahan tämä oli. No, mut kyllä oli jätkäkin ihan kunkku. Ihan tosi hyvä. Ihana. Nauratti ihan hirveästi.